Kirstulan kartanosta Tuomas, terve. Terveisiä täältä Espanjan aurinkorannikon lämmöstä. Täällä kakkoskodissamme vietämme aikaa yleensä 2 kertaa vuodessa sekä syksyllä että keväällä noin 2-3 kuukautta kerrallaan. Tähän alkuun hieman videota siitä, kun lähdimme kevään reissulle. Tällä kertaa kaikki ei mennytkään ihan niin kuin piti ja noin 4,5 tunnin reissu muuttuikin huomattavasti pidemmäksi. Matka alkoi siitä, kun lähdimme Kirstulasta kello 3.30 aamulla kohti lentokenttää. Teimme tietoisen valinnan, emmekä nukkuneet tänä yönä silmäystäkään. Tämä siksi, että ajattelimme nukkua sitten lentokoneessa, jolloin matkakin sujuisi hieman joutuisammin. Niin, ja aletaan jo olemaan helmikuussa, joten ehkä nämä jouluvalotkin voi jo sammuttaa. Siis lentokenttää kohti, nos vamos! Viime syksynä poikkeuksellisesti matkustimme Aasiaan melkein 2 kuukauden ajaksi, joten ikävä Espanjaan on jo melkoinen. No niin, siinä sitten lentokentälle saavuttu. Sitten moikat kuljettajalle ja ei muuta kuin sisään terminaaliin. Seuraavaksi siitä aikataulujen tsekkaus ja varmistus. Siitä sitten seuraavaksi tonne check-in automaatin luokse. Sieltä vähän printataan lippuja ja matkalaukkutarroja ulos. Ja siitä seuraavana sitten matkalaukut hihnalle. Seuraavaksi sitten turvatarkastukseen. Espanja kohteena on ollut elämässäni jo ihan vastasyntyneestä saakka. Isälläni oli asunto jo Churrianan kylässä 70-luvun alusta saakka. Suurin syy tähän oli se, että isäni oli erittäin innokas golfari ja suuri osa hänen elämästään nitoutui tämän rakkaan harrastuksen pariin. Kävimme perheemme kanssa Espanjassa 2-3 kertaa vuodessa talviaikana, viettäen aikaa yleensä noin 3 viikosta 3 kuukauteen aina kerrallaan. Tuo silloinen asuntomme myytiin 2000-luvun vaihteessa pois ja itse hankin täältä ensimmäisen kakkoskodin 2015 vuoden alussa. Asunnon osto täältä oli hyvin luontainen valinta, sillä olinhan jo viettänyt täällä aikaa elämästäni melkoisen tovin. Ja sitten aamiaiselle. Siitä sitten lentokoneeseen. A few moments later. Ja lentoon. Tai siis hetkinen, ei lentoon. Tämä ei mennytkään sitten ihan kuin Stromsössä. Kaikki näytti aluksi olevan hyvin ja kone työnnettiin taxiwaylle. Hieman tämän jälkeen kapteeni kuulutti, että oikean puolen moottorin käynnistyksessä pieni ongelma, joku varoitusvalo paloi ja näin ollen meidät työnnettiin takaisin portille. Siinä sitten teknikot tarkastivat tilanteen ja ilmeisesti hyvin pienestä jutusta tämä oli kiinni, mutta kuitenkin meidät komennettiin takaisin terminaaliin odottamaan lisätietoa. Tieto tulikin sitten melko nopeasti. Lennättävät kuulemma toisen lentokoneen Malagasta Helsinkiin ja lähdemme sillä sitten kohteeseen ja arvioitu lähtö muuttuikin ilta 6. Siinä sitten hetki miettimistä miten toimitaan, mutta soitimme auton kuljettajalle, josko hän pääsisi hakemaan meidät lentokentältä ja viemään takaisin kotiin. Hän oli jo ehtinyt takaisin Hämeenlinnaan ja sänkyyn, mutta lupasi kuitenkin tulla meidät hakemaan. Saimme lentoyhtiöltä voucherit, joten menimme sitten hetkeksi odottelemaan kahvilaan kuljettajan saapumista. Siitä sitten takaisin kotiin Hämeenlinnaan. Nukuimme iltapäivään noin kello 3 saakka ja sitten uusi yritys. Suomen talveen verrattuna Espanjassa on paljon hyviä puolia. Muun muassa lämmin ilmasto, edullisuus, ihmisten perhekeskeisyys, harrastusmahdollisuudet ja moni muu asia vetää puoleensa. Itsekin olemme aloitelleet taas golfin peluuta pitkän paussin jälkeen. Tämän lisäksi monesti käymme päivisin istumassa terasseilla, katsomassa nähtävyyksiä ynnä muuta sellaista. Costa del Solilla on koko vuoden aikana keskimäärin vain noin 30 päivää, jolloin sataa vettä, joten sekin jo kertoo hieman siitä, että sitä ei turhaan kutsuta aurinkorannikoksi.
Kotimme sijaitsee hyvin keskeisellä paikalla Fuengirolan ja Mijas Pueblon kylän puolivälissä, joten sieltä on hyvin helppo suunnata päivittäisille askareille. Lentokenttäkin on vain 15 minuutin ajomatkan päässä ja lasten suomalaiselle koulullekin ajaa alle 10 minuutissa. Niin tosiaan, meidän 8- ja 11-vuotiaat lapset ovat toki aina mukana ja he käyvät täällä suomalaista kotikoulua joka kerta noin kuukauden ajan. Koulu noudattaa suomalaista opetussuunnitelmaa ja se on aina sujunut paremmin kuin hyvin. Lapset tykkäävät koulusta ja tuohan se hieman vaihtelua Suomen koulukäyntiin. Jahas, aurinko paistaa, mutta ei se Espanjan sellainen. Nyt hieman lämpöjä taas päälle, unta kaaliin ja sitten otetaankin uusi yritys. Ja jo kertalleen harjoiteltuun tyyliin kuski paikalle ja suunnaksi Helsinki-Vantaan lentokenttä. Tässä vaiheessa laiteltiin vähän peukkuja pystyyn, josko tällä kertaa tärppäisi. Joka tapauksessa Malagassa oltaisiin noin 12 tuntia myöhässä aikataulusta. Ja sitten taas saapuminen Helsinki-Vantaan lentokentälle Part 2. Siitä sitten tutut turvalliset toimenpiteet ennen lentoa. Ja jos jotain positiivista haluaa hakea, niin sen verran hyvät määrät vouchereita tuli lentoyhtiöltä, että siinähän sitten ajateltiin mennä ottamaan mukavat pikkuateriat tuossa Fafasissa. Ja tulipa siinä nyt vähän muitakin ravintoloita sitten käytettyä. Siitä sitten portille ja kone lähti ajoissa tai ajallaan kohti Malagaa. Tässä jo sitten saavuttu Malagan lentokentälle. Terminaalista ulos noin 12 tuntia myöhässä ja siitä sitten kohti Uberia. Sitten vielä huoltoaseman kautta ostamaan vähän aamiaistarvikkeita, iltatoimet kämpillä ja aatuutilullallei. Kiitoksia kun katselit. Jos sinulle herää jotain kommentoitavaa tai kysymyksiä, niin kirjoitahan tuonne alakommentteihin. Nähdään taas seuraavan videon merkeissä. Ei muuta kuin moi moi!